HV-kompaku F, olikohan tämä nyt 500, hyvänä esimerkkinä siitä, että mitä koneille ei pitäisi tehdä. Hippasen on tuota tahnaa laitettu liikaa, todennäköisesti täällä on lämpöpädit ollut. Lämpöpädit poistettu, isketty piitahnaa sitten vähän enemmän kuin tarpeeksi. Ja. Tuosta on rikottu liitin. Katsotaan saaks me siihen zoomattua. Eipä tämä vekotin zoomaile. Kuitenkin tuosta puuttuu liittymästä pala. Mutta putsataan ja katsellaan, jos tästä jotain saisi vielä aikaiseksi. Joo, sen verran pahasti murjottu tuo liitin, että turvallisempaa ottaa tää uspia jännitteen syöttö. Piirillä virti tuota kahdella ruuvilla. Saadaan tämä emolevy sitten niin tähän puhtaasti tähän käsittelyyn. Palataan, kun minusta tämän emolevyn. Otan ton kuvat ainoa, me onnistuu tää yhdellä kädellä. Koneen pohjalevy menee tuonne. Ja. Sitten. Niin perus moka kuin ollaan ja saattaa, kun mennään putsaamaan tätä konetta, poistetaan vanhoja tahnoja pois, niin tossa on prossukanta. Se näyttää olevan ihan ok. Sitten tuossa vieressä on kaksi kappaletta jännitesyötön itse asiassa akulataukseen liittyviä. Kun noin fettejä vai transistoreja vai mitä noin tuossa on tuon metallilätkän alla. Ja sieltä on otettu nämä tahnojen vaiheessa lämpöpädit pois, sieltä näkyy läpi. Eli siellä on tuollain toista milliä oleva aukko. Ja sitten tuolla on näytönohjain. Missä siellä on? Tuossa välissä on näytönohjain. Siis tuossa välissä, niin. Kas kummaa, sieltäkin paistaa aurinko läpi, eli siellä on tollanen pari milliä. Vähän toista milliä tyhjää tilaa. Ja kyllä, nämä ruuvit ovat ruuvattu kiinni, mitä tässä on. Eli meikälän metsästää jotain materiaalia, mikä johtaa lämpöä, minkä minä voin tuonne väliin laittaa. Että tällainen tällä kertaa. Enpäs yhtään ihmettelekin, jos kone vähän kävi lämpösenä. Jep, ei oikein toi piitahna, niin pii kautta lämpötahna, ne ei oikein yksinään johda tota lämpöä, varsinkaan jos siellä on tollaista pari milliä tota aukkoa. Tämäpähän nyt vähän hankaloituu tämä projekti, mutta palataan kohta astialle, jos minä keksisin jotain. Noin. Enää ilma läpitty. Se on hyvä, kun on noita varaosia tuolla. Pädien luovuttajan oli joku. Todennäköisesti tämä on HP tai jonkun rinkulle. Jatketaan kasaamista.